Ottavaa senatorssin kokoelmakatsaus vuorossa seuraavaksi. Puntila lainas, ei siitä enempää. Tämä Ottavan kokoelma, niin tämähän on aika hintava, koska tämä tulee vasta 18 järjestyksessään, kun puoliväli on ylitetty. Mutta mistä se johtuu? Useimmat teistä tietää sen, että tässä kokoelmassa on yksi ylivoimainen yksilö suhteessa muihin. Erik Karlsson. Yli 200 tonnia. Oho. Sen lisäksi täällä ei oikeastaan ole muuta kuin pari yli 85. Greg Anderson ei maksa paljon mitään. Ja Bobby Ryan on 25 tonnia. Lisäksi täällä se heti ensimmäinen ja Kyle Turris oli vielä 86 10 tonnilla. Oho. Muuten ei oikein jää jälkipolville kerrottavaa. Tässähän huomataan, että tämä oli ensimmäinen näistä kokoelmista, tai itse asiassa tässä nyt huomataan, että näistä ensimmäisistä päivitetyistä pelaajista jälkeen, täällä on Matthew O'Connor, kokonaisuudella 78 joukkueen kolmos maalivahti. Ja kuten näistä päivitetyistä pelaajista huomataan, niin niillähän on tuo pelaajakuvassa on hieman eri lailla valotettu tuo pelaajakuva. Ottava on lisännyt tänne, tähän kokoelmaan on lisätty tää yksi paita, mikä siis kuvastaisi sitä, että tää olisi se sama franchise-organisaatio, joka oli NHL:ssä olemassa yli 100 vuotta sitten jo. Mutta sehän meni 30-luvulla konkkaan, jotenka sinällänsä tää on vähän jänskä silleen, että kun perustettiin vaan se uusi joukkue sillä uudella nimellä, niin tänne on läntätty tämä 1918 vuoden retropaita myös tähän kokoelmaan, mikä sinällänsä on vähän kummallisuus sitten sinällänsä, mutta sitähän tällä on vaan haettu, että on NS yritetty palauttaa tätä joukkuetta siihen, missä se joskus oli kauan sitten. Päivämäärä oikeassa yläkulmassa. 260 tonnia tuolla kyseisellä ajan hetkellä. Hintalaatusuhde 32,5 keskivertoa ja harvinaisten korttien keskiarvo 84,2 ei ole parhaimmasta päästä. Tämän pienen pohdiskelutuokion jälkeen muistutetaan siitä, että mä näköjään jälleen unohdin tämän englanninkieliseksi tämän valikon tänne, mutta joka tapauksessa 8 pakettia tähän, joka tulee erillisessä nauhoituksessa, jossa saattaa olla hieman erillinen äänensävykin kerta tämän pienen infosession päättymisen seurauksena. Ja tervetuloa taas jälleen tänne pakettiosastolle. Ottavasta siis 8, ja kuten mä sanoin, niin tää on ihan eri nauhoitus, niin lähdetään saman tien liikkeelle vaikka tästä ihan keskeltä. Ja tästä lähtee. Eikä ole mitään hirvettävää täällä. Maroon, jo. Kattokaa, taas All-Star-paita. Mistä näitä tulee? Niitä vaan tulee joka paikasta. Siis kohtuun tonne ilmestyy se yksi ylimääräinen kultapaketti, kun jompikumpi niistä tuli täyteen tästä ihan salee. No. Nää menee pois. Seuraava, 2/8. Ottavasta olisi nyt paras tulla jotain. Tässä ei vähän aikaa tullut taas yhtään mitään. Näytä hut live Nick Bonino sieltä! Ei taas näkyy, miten kauan aikaa näistä pakettia avaamisesta on, mutta hut live, 10 tonnin arvoinen pelaaja. Pakko olla tyytyväinen, vaikka ei tää Bonino mikään ihmeellinen. Ai niin, on se 89 nopeus, hetkinen. Mut sillä on vaan 7-8 aloitukset. No enpä kyllä taidakaan sitten käyttääkään. Ei kun hetkinen. Katellaan myöhemmin. Ja kato, onks tää sitten, että jo kokoelmassa edellispaketista. Mikäs tässäkin sitten taas oli? Ei tuo kokoelman täydennystä kuitenkaan hut live Nick Boninon, niin älä nyt jäädy vaan mulle. Lisää areenoita, sopimusta siitä. Hut live. No se oli toinen tässä sarjassa. Ja se oli 86, mutta se oli 86. Eli sehän lasketaan silloin, että se on Applegator, Nyqvist, Myers ja hut live Bonino. Bonino. Jaahas. Jänskää kamaa. Seuraava pakettiin vaan. Alkupas yllättävästi. Ei tullut mitään. Syltsi on pikamyynti. Taimekin päivitettiin vapaista pelaajista myöhemmin jälkikäteen, mutta ei sitäkään ollut. Oho, ei ollutkaan.
Kenttäpelaaja plus vitonen, loistavaa varakapteeni. Ja siinä kaikki tästä paketista. Ja tämä on nopeasti plärätty läpi. Siirrymme pakettiin numero 4. Ja tämän jälkeen ollaan siis ylitetty puoliväli näin ollen. Se voi sanoa, että se on niinku vasta edessä. Tai sitten, kato kun nämä jaetaan 8 jaettuna 24. No ei se nyt niin mitään ihmeellistä sinällä saa. Katsotaan mitä ihmeellistä seuraavasta paketista valitaan tuo keskimmäinen. Ryan Reeves, Telo Kopitarin ihan kivasti tossa kauan sitten jo itse asiassa, mutta sijoittuminen, se ottaa, sen ottaa, mutta ei paljon muuta kyllä oteta täältä. Ei oo pakko ottaa, ainakaan näitä äijä. 89 on kyllä otettu alaspäin vähän Reevesillä, se on kyllä yksi parhaimmista mitä löytyykään, mutta kurinalaisuus onkin sitten ihan eri juttu. Ei täällä paketilla oikeastaan tee muuta. Antti mennä kaikki poistoon vaan. 4 vielä. Jes, 4 vielä. Ei sitä yli 85 taaskaan. Tutu ei ole. Numero 22. Ei tästä pysty näkemään sitä pelinumeroa sentään. Niin kun jostain muualta sitten välttämättä pystyy nähdä, onko siinä näkyy julkaisupäivä. Sehän oli sama kuin mitä mä näytin siinä oikeassa yläkulmassa aiemminkin. Ei kun hetkinen, otetaan sitä, että mitä ne nyt täältä otetaan sitten. Otetaan mitä otetaan. Ottava logo. Myöskin Winnipegin paita. Muut voi lähteä pois. Meillä on vielä 3. Keskimmäinen. Nyt mä teen semmosen ovella jutun tässä välissä, kun tää avautuu. Brian Boyle. No uusi kortti kokoelmaan. Mutta kun sille mahtuu enää yksi treininki. Sinne meni biistiys. Sinne meni biistiys. Eikä ne boosteja teekään enää mitään. Corbinian Holzer. Anaheimin kokoelmassa, vaikka ei paljon kyllä pelannut, täytyy kyllä sanoa tähän paikkaan. Otetaan tuosta veto sopii muusta. Leski oli jo. 2 vielä. Ottavaa, mitä tääkin on tuonut tässä, niin se Hoot Live Bonino. No, samasta kokoelmavideosta ei kyllä ole tullut yli 86 aikaisemminkaan. Enkä kyllä usko, että tulee nyt yhtään, anteeksi pessimistisyyteni, mutta se on kyllä ihan enemmän realistista ajattelua kuin pessimismiä. Bozak, Severson. Eipä mitään ihmeellistä täältäkään. Severson ei ollut, eikä tätä Kolumbuksen paitaa. Sopimus vielä. Sopimuksia ei kyllä todellakaan tarvitse ostaa missään vaiheessa tätä sarjaa kyllä. Tai siis missään vaiheessa sitä mun hutti-meininkiä täällä kyllä ollenkaan. Käsivamma, Zatkaaf. Ja näin olemme saapuneet jälleen kerran siihen jotenkin pysähtyneeseen hetkeen näissä kokoelmavideoissa. Kun katsotaan taaksepäin, mietitään sitä mitä on tullut ja sitten reflektoidaan se tähän viimeiseen pakettiin ja kaikki paineet vajoavat sen niskaan. Niin se aina menee. On tää yhteiskunta rakennettu silleen kummallisesti. Myöskin Hutissa. Vertauskuvat on parhaita. Paketit ei kuitenkaan niinkään. En usko, että täältäkään mitään ihmeellistä tulee. Kalinin uudestaan. Pikamyynti. Ja pikamyynti. Onks tää pikamyyntipaketti? Ei, tossa tuli yksi Jetsin paita. No en mä tiedä, onks tää... Mähän en tiedä, onko tää Arizonan vai Winnipegin paita. Voi voi. Ja sit, ei kun on tossa kaikki vammat nelonen, niin sen voi ottaa kyllä myöskin. Mut muuten... Joudumme jälleen toteamaan, että näkemin tältä erää tämä kokoelmavideo oli tässä. Anteeksi, että tuhlasimme aikaan näillä paketeilla, mistä ei tullut käytännössä yhtään mitään, kun yksi kusinen hooklive, jota tuskin en tule käyttämään. Inhorealismia käytännössä. Se siitä. Lyödään pillit pussiin, nappulat nippuun ja paketit pikamyyntiin.